Maanantait sut, illat sut. Tuossa hoksin purkupaikalla, että valuu tuota pankosiirtoletkua myöten öljyt. Siinähän on tuossa pikkupatti. Tämmönen jo metässä sen huomasi, että oli valuuttanut tuohon aisan alle semmosen kämmenen kokoisen lammikon turruuttanut. Vai en siinä ruvennut kahtomaan, kun minä kävin tuosta toki vaihtaa vähän kuivemmat kinttaat kättä. Sähkö, siitä isolta sähkölinjatyönmaalta, niin huomalinjatyönmaalta hakemassa tuota kuorman, niin siinä oli sitä työmaaliikennettä sen verran. En jäänyt siihen tuota kahtelemaan sen tarkemmin minä, että kun se ei solokennaan vuoja. Otetaanpa siitä, missähän minnehän on 1-2-7 hävinnyt täältä minun öljynvaihto, eikö letkunvaihto. Minä mä kahtelen siihen tuota letkun. Keli on semmonen, että tuota Ei niinkö tarvi sutarin lähtöhommia miettiä. Melko livakka oli tuossa. Onko tuossa suora pää? Tuossa letkossa minne se meni? Ei kun se on perkele 38 letku, ei se onnistu. Niitä oli täällä mulla niitä letkuja. Minä panin tänne vastanne niin hyvälle vyyhille. Muistas joskus kirjoittaa noihin päihin, että mikä on mikäkin, niin sehän se vähän helpottas. Enkä hän oo kameraa alkaa löysää, mä olin jo valmiina tuossa magneettitellingissä. Tuossa se on suora pää. On kai tämä ehjä, on tämä letku, eikä tiitä. En minä ainakaan vanhoja letkuja ole tänne laatikkoilla. Onkohan tuo liian pitkä? Mä muistan, että ne oli tuolla loovan pohjalla kaikki nämä suorat päät. Tämähän ei mikään voimalaitostyömaa oo. Oo tietenkään. Minä oon tässä tuota Kaasporissa on mitta-aseman pihalle. Näyttän hengen hetään vähän se tässä. Oli sen verran livakka tuo tulo tänne. Tai se oli puoli matkaa se oli semmoinen. Mä tulin siellä tuota hiekka-auto kuitenkin vastaan. Niin ootella, että se menee. Minäkö meni se yksi tuonne meni se yksi. Kerätän nämä. Ja tuolla oli tuo yksi nippu sitten. Tuo. Tästähän se on valuuttanut, kun se märkä koko matkalta tuo letku. Enkä te tuokin ole perkele puhukin. Ei. Tuosta saapikin sitä vilimille. Onko sillä enää niin paljon väliä? Tuosta se kupli. Saanko minä valoa siihen? Siitähän se turruttaa. Sehän oli mulla tuota henkilöautossa taas. Niin. Rataas hommia tuossa päivällä. Kun. Nää perjantaina pani ilmaa tuota. Oliko se 2.5? Ilmaa panin tuota, enkä pannaanpa tänne, saavi puristaa.
purista auki, noin. Perjantaina hallilla hoksimme, että kun oli eturotas vajonnut. Ja. Onko se tuolla minkälainen? Pitääkö siellä olla kaksi avainta? Ei siinä. Niin. Se oli taas tänä aamuna, minä kävin kaupassa sitten, niin se sillä välin taas tyhjeni se ratas. No nää sitten hallille ajan liipasi. Ja. Näyttääkö se mihinkään tuolla? Hallille ajan liipasi. Otin rattaan pois. 5 kertaankohan minä suihkepullolla kersi sitä ratasta. Annanpa tuo tuonne ylöspäin, niin ei voi jo turruuta tuonne pihalle. Missä se pysyis? Pysyisikö se tuossa? Ei siitä kyllä tuu mitään. Mä näen tuohon paikalle. Tämä on kyllä... Ei tämä, onko tämä perkele? Eikä tätä käytetty. No sehän selviää, kun mä kokeilen. Niin hallille ajoin ja 5 kertaa suihkepullulla kiersi sen rattaan läpi. Eikä ampumallakaan löytynyt vuotokohta. Minä, että on se kyllä kumma, että ei ala suihketta näkymään missään. Tai eikö kuplia. Niin. Saatana. Säikyttää tuo vetokihan rasva. Ei siltä kyllä kerennyt paljon tulla. Ei siinä kyllä paljon ollut tuossa letkossakaan. Niin minä, että kun ei... Oliko se R-räpä? On. Minä, että kun ei ala näkymään kuplia, niin... No ei tietenkään käynyt heti alussakaan mielessä, että olisi kokkellut venttiin. Pikkusen hipasi. Perkele väärän letkun, kun minä. Saatan. Venttiilin sormella hipasi, niin heti suhahti. Niin oli siitä mistä se menee vanteesta läpi tuon venttiili. Siitä oli mennyt halaki venttiili. Melkein puoleen väliin osti halaki. Ja mä tiedän taas ratasliikkeessä lähtekään. Sehän nyt voi käydä niin, että tähän tulee samanmittaiset letkut, miksi se ei nyt juokse ajatus maanantaina? Tuu, elikkä se on tuu. Joo, väärä. Minä otin tuota aisaalta. Niin just se, aivan okei. Höpöttäisi. Venttiili, siihen piti 10 uhrata. Rahuliinia taas. On se kallista tämä tuo eläimi. Ja nollakeli. Liukasta. No metässä se on. Pitokeli, kun tuota. Se on murskaporukka siellä. Siellä oli hiekkaa saatana tiellä. Vehtettiin. No. Ei siitä tuu kuin muuhun pisaralta. Onnapa tuo tuonne pystyyn lumikassaa vasta. On tuo perkeleen jokivarresta sitten E4:lle päin, niin oli puolitietä se. Melkoista luistelua. Milloin ne siinä on? Oliko ne nyt samaa mieltä? Nythän ne on samaa mittaiset letkut. Ne on ehkä aavistuksen verran liian pitkä. Pitääkö ne tuuhon vetää sitä nujen kanssa? Sammaa sitten kiinni. Tää tulla hihlalalla, remmilalla. Tämmönen pikku opereisseli.
Viikonloppu meni niin makkoillessa, että ei tuota... En jaksanut alkaa liveä pitää. Viikolla nukkuu niin huonosti. Oli vähän nukuttu. Tuli mennä joku kalja otettu. Mutta ei paljon. Ei aiheuttanut niinku ongelmaa se kalja. Miten siinä oli satana? Onko tähän vaihdettu pää? Miten tämä toinen pää on 270? Mikä tällä on niinku jutun juoni? Sanopaako? No, se on nyt siinä. Tää ottanut nippu sitten tosta. Nippu sitten jämät matkaan. Ja tuon alet kotona. Tsermin taakse. Siinä se pyssy. Siinähän mulla on heti... Avaan laatikossa on hihna yksi. Irtoren. Noottavasti se on ehkä. Minä en kyllä ole saatana iteni rikkinäisiä letkoja. Laittanut, jos ei muut ole. Ja tämä oli näin perkeleen pitkä. Missä se on? Kamerissa. Mä en näkyy sitä mitään. Kun missä se on sen tuossa? Valoja killottaa vähän joka suunnan. Vähän pitkä, niin pannaan pari kierrosta tuota. Tätä remeliä tänne. No. No, miksi se ei nyt luista? Siinä kantin pitäisi pysyä. Uusi Mersukin teki neitsynyt matkan tänne. Johtaja lähti itse sillä tuota testilenkille. Muuten siinä oli pelannut kaikki vaan vissiin tuo signaalipaine oli liian matala. Sotta pikkusen niin. Kuminauhamaisesti lähtee vehket liikkeelle. Nosturi. Pitääkö ne kokkeilla? Oliko mulla täällä joku työkalulauta aaketella? Varmaan silmäkulman lyömisen. Mennäpä siitä ja... Työkierrokset päälle tässä. Mä en määrä, miksi siinä oli erilainen tuo pää sitten. Liikkuuko ne mihinkään suuntaan? Miten se tulee? No. Väärää suuntaan niin paljon vetänyt. Kyllä se tuota... Hyväksytään tulossa.
Hyväksytään tulos, joo. Siitä avaimet matkai. Sehän riittääkö ne on tuossa. Kolokitaa senttiä ajoasennossa ilmassa. No joo, nyt tätä ollaan tuota... Täällä on vaan voimalinja työmaa. Tuosta se keula eestä lähtee tuohon. Tää menee jo se vanha linja, siihen viereen rakentavat puuun. Uuden se tuota... siirtolinja. Mitä on mainostanutkin joskus aikaisemmin, oli joku linkki vaan kuva, minkä minä laitoin siitä se Aurora Line linja, mikä on Line, kun se oli nimeä. Tämä on ihan... No tästä se näiltä maahan se menee sitten Suomen puolelle. Kun se on Tornionjoki on tuossa. Mitä tästä on? Puolitoista kilometriä tuonne alamäkkeen. Täytyy täältä ottaa vähän. Pyöryttää. Mikä valo se tuolla alkoi paista? Ei, kun oli perkele auton valot tuolla. Konneita tuossa parkissa. Auton työvalot heijasti tän. Kiilti tuolta kaivurin ikkunasta. No ne siitä lähtee tuolta huomenna kuulemma tietä tekemään tuosta 90 kilometriä pitkä huoltotie tulee. Minä jututin tuossa yöjohtajaa, kun tulin tänne silloin päivänä. Valtava on sumu täällä. Nollassa keli ja sitten väylän varressa vielä. Varmasti tuota riittää tuota utuutta. No, mitä se tämä rupeaa? Pitääkö ne ottaa uusiksi mulla tuo koko Wifi-yhteys? No. Olikohan se tuommoinen se salasana siitä? Niin valtava sumu, ettei wifi yhtä pelle. Joo, siinähän oli tuossa vähän liukas tuo väli, kun minä menin tuonne tehtaalle. Oli se hiekka-auto kuitenkin saanut hiekotettua. Kettingit päällä katsoi sekin ajan rommutti tuossa. Tai se ei ajo kettingit päällä, ei siinä kukaan muu ollut ajanut ketjut päällä. Mutta eiköhän oo ite älly sitä, että sillä olla jo hiukan verran myöhässä. Se on kyllä aina tässä mitä on. Montako no nyt se tulee 4 vuotta tässä täyteen. Se on kyllä niinku ihan satavarma asia, että ne on hoitamatta nämä tiet tässä. Tuokin tietosta, mikä lähtee jokin varista tuli kaaliksi. Läpi menneen, niin valtava puuauton liikenne siinä ja hakee autoja liikkuu. Mutta se kyllä kun nollaan menee keli, niin alta 2 tunnin pitäisi olla hiekassa se tie, vai ei se oo. Menisikö se tuon poikki? Menneehän se kun työtä.
No. Tämä on kyllä hyötyvä puita nämä näitä, ei vaikka nämä ei pitkiä ole. Ei tarvi aivan tuota kukkurille änget. Ei lähde myöry. Eilet tän pettoo sen verran paljon tuota, että mä kävin kelekalla ajamassa muutaman kerran pihaa ympäri. Jokivarressa kävin pyörähtämässä. Se on se vanha niitty sinne jokivartteen. Niin. Siinä ei kiviä ja kantoja on. Tohti aija paria kymppiä mutka siellä joen varressa. Mä nyt täältä tuota auto. No, menneekö? Jääkö se siihen kuin ilmavasti? Tuolta tuo yksi, yltääkö se niin kaakana? Yltää siihen, kun sattuu oikeaan aikaan kiinni laittamaan leua. Tää saas alkaa jo niinku talven tekkoa. No. Vieläkö siinä oli puhmia sen verran sisällä, että yrittää nuo ottamaan. Saas alkaa jo talven tekkoa. Se on tämä aina... Tämä vakio kaksi päivää tässä marraskuussa, niin se on tainnut olla joka perkele syystalavi, niin samaa homma. Että se ensin tekee hyvät kelit ja sitten tuota kauheat kaljamaket. Thank you.
se. Täällä on joku. Outo wifi-verkko. Onkohan tuo... Että se tuo herjaa nyt tätä hommaa. Se on varmaan tällä työmaalla joku. Joku wifi, niin se sitä yrittää. Tai ei se yritä koplata, mutta häiritteekö se tuossa. Välillä aina yrittää yhdistää tuota kärryä. Varmaan alkaa olla se asketta liittu. Pikku se oli alakantti se edellinen kuorma. Tuli vähän reklamaatio, että liian paljon on mennyt yli kuorma. Pitää aija siivo. Nyt kyllä se meni väärälle puolelle. Kuka on nyt väärälle puolelle tolppaa laittanut? Ketiin. Tää pitää nyt toinenkin nostaa sen. Joku oksankarahka varmaan oli siellä, kun... Katsotaan nyt, kestääkö se pankon irtoletka. Lähteekö kaikki kerran? Thank you.
Aitetaan silimelle. Katsotaan sitten autosta, että mitä sen painaa. Suunnallenkaan ei se olisi jotta painaa. 40 kestää ottaa tää, mutta se ei lähty. Kovin vyöri. No. Tää puotetaanko Lontoon sumussa? Näkyväisyys ei oo mikään hirveen rappe, että juuri näkee vastaan tulijat tuolla. Kyllä tämä vähän ihkeämmäksi meni tämä tie, kun kävi sitä santaa levittämässä tänne. Ei siihen tarvi paljon. Tarvi paljon, jos se suola hiesua on. Sehän alkaa tuota paarumi pitää. Se on niin saatana hullua tuo homma, kun ne ei tota. Ne ei saa simmakin käytöstä maksua, niin ne ei tuota alaterällä veä. Veää ja siihen päälle sitä hiekkaa, kun ne tuon jäätikän päälle vaan vettää sen hiekan. No sen ei jokainen tajua, joka vähäkään on seurannut tiehon kunnossa pitää, että miten se hiekka tiellä pysyy. Ei se ainakaan tuommoilla sillällä jäällä pysy. Se vissi oli sen verran kostea tuo jäänpinta, niin se tarttu tuohon. Hiekka, että se ei pölissy heti ekan auton jälkeen tuon tien laittaa, niin kuin normaalisti tekee täältä. Näitä on tätä keskitietä, tuossa on joku käynyt laijassa melko laalle, niin se meinasin mullakin laittaa mennä edellisellä kuormulla tuossa. Se vettää aika, se on melkoinen ura tuossa laijassa, tai painaamaan. Linja-auto tuli justiinsa vastaan. Piti reunoja myöten mennä tuossa, niin sehän meinasi tempasta tuonne bussipysäkin, eikä tuonne B-paikalle. No tälleen kun pitelee 70 tasaisesti vauhtia, kun tässä kerran pittoa nyt on, niin. Eipähän tuu niitä ohotilanteita. Sieltä poron kanttura hyppää eteen. Leiko livakka oli sieltä tulla, tai livakka ja livakka, mutta tuota. Kyllä se joku minusta vaaraa lasketteli sinne jokin varten, kun se laskee ihan koko ajan sitä pinolta, kun lähtee. Niin. Siinä oli hyvästi hiekkaa sillä, kun minä tuota iltapäivällä sillä kävin eka kerran. Ja se minun jälkeen sitten sillä yksi lavetti kävi viemässä tumperin ja sitten kaksi muuta puuautoa ja minä, niin no sen näin tietää tuommoisen hiekan, kun se ajetaan kosteella rattalla yli, niin sehän liippaantuu ja tasoittuu ja kostuu sitä pinnasta ja se alkaa sitten tuommoinen suolaton hiekka, niin sehän tulee jää siihen pintaan, niin
sehän tarttuu sitten tuon sumuun ja kaikki. Se on tuota silläksi liipattu se pinta. Muutaman kerran se piti ottaa tuota. Muutama sentti rattaita niin tuota pitoalueelle sinne laijalle, että tuota sai tuota vetoset vähän pitto. Se on tympää tuommoinen, kun lähet laskematta pysty. No menee kovin jyrkkä se on, oi saatana, kun tässä on vähän luirro. Niin tuota mikä täällä? Tääkö tän jälkeenin päin joku saatana kettingin päällä ajanut, kun tuohon toinen tuo yhden pyörän kettingin jälki tuu. Niin kun laskee tuommoista törmää alas, kun se siinä hurraattelee käyttää vetosia sutissa. Niin se tulee hätää jarrua löysätä ja alkaa uudestaan jarruttelemaan ja ottaa vähän laajempaa, että se ei tarvi ku... Eihän sitä tiedä tosi puheessa paljon, kun se menee rataa sinne. Sinne hiekkaa keskellä niin raiteiden välissä niin, ja laijassa tietenkin niin puhasta hiekkaa, mitä ei ole vielä tallattu, niin se ei nyt tarvi monta senttiä, varmaan 2-3 senttiä, kun menee renkaan laita sinne hiekalle, niin se alkaa pitämään taas. Se risteys itessä oli hyvällä hiekalla, siinä oli niin saatana paksusti sitä hiekkaa ja siinä kun käännetään sitten, niin sehän kärryy. Kärrykyntää sitä ristöstä sen verran, että se pitää semmoisen kuohkeana sen hiekan sinne, niin siinä ei ollut mitään. Mikään täällä on mennyt? Missähän mennekö täällä joku ees? Tuokaa tein hirveen vanhan jälkin ottussa. Mietin näkyy, kun se tuossa kamerassa ei kehtaa alkaa nyt kurkkimaan tuota kameraa. Se aara-auto, se kyllä tuli yhden pyörän kettingin kanssa vastaan, mutta tässä kato meni jälkeeni päin joku. Joku toisen kerran. Tuo ei ole vanha jälki. Joo, niin se on vähän täällä semmoista tämä tiehoito, että se ei. Se ei jos tämmöisessä kunnossa likimainkaan tämä tie, kun... Kunnon alaterällä vetäisivät ja hiekan molemmin puolin tietä laittasivat tuon, niin... Minä luulen, että se olisi eilen illalla olisi tehty, niin ei tänään olisi tarvinnut tehdä ei yhtään mitään tiehoitajia. Ei vaan toimi täällä. Sitten kun se on niin pöliä, että kun ei tappiterää saa käyttää. Ainut mikä talvella toimisi auton alla, niin tappiterää vaan. Sillä perkeleen reikälevyynä yrittää tota hangata. Ja sitten osalla kun on vielä niin sillä terät alaterässä. Se ei vasta hullua. Kyllä täällä on kuule mahtanut käydä joku simmakoimassa. Täällä on tota auralla vietty jomminkumpi. Jälkikin on vähän sen näköistä. Täällä tulee jossain sumussa meidän joku. Ei näe tuonne. Nyt kun on viitan kohdalla, niin seuraava näkyy viitta kirkkaasti ja seuraava niin juuri killottaa tuolta sumuseosta. Ei varmaan eten näkyy se tuossa kuvassa, ettei ala kahtelemaan. On tässä joku aaro, tässä on käynyt. Sehän se kettingin päällä tällä rymmyttää menemään, niin... Eihän se kovin lujasti mee. Se saattaa äkkiäkin olla tuossa nokan eessä, kun... Niin on paksu tuo sumu.
liikkuvaloja, ei. Joo, ei kyllä se mahtaa olla se sama aaramies, mikä on. Joo, se on auralla vissiin vetänyt tästä tuon sohjon pohjan. Olisi antanut perkele olla. Tuo se on kans... Sitä on monta kertaa ihmetelty, että miksi ne ei anna tuota sohjoa olla, kun se kuitenkin jollain lailla pysyy irtona siinä tuossa pinnassa. Niin. No nytkö ne pukkasi taas tuon sohjon tuosta poistoon vähäsenkin, niin... Se on, ei aamuyöllä, niin... No nyt on 8:30 kello illalla, niin... Se on aamuyöllä, niin laijasta laittaa silleen, kun siinä on jokainen ajaa eri jälkeen. Täällä on vissiin aurailulla. On sen verran puhas tuo laita tuossa. Jotta tälle on tehty. Joo, kun se viime talvena, tai oliko se kevät tähän, se taisi olla jo. Kun se tämä hankkausi laijasta laittaa ihan tasaiseksi tämä tie. Soitettiin hiekkaa siihen ja tää on tuli, vaan minkä se hyväsi, kun ne tuohon keskelle vetivät tuota kuivan hiekan, niin että kun muutaman minuutin sisällä se rekka tuli perässä, niin oli tuolla reunalla se hiekka. Meppä tuonne Sundsvallin seuttu, niin 7 asteen pakkasella vielä suolaa kylvyvät siellä. Täällä eivät saa kuin 20 tonnia hyvällä tuurilla niin hiekkaa. Eikö tuota suolaa tuonne varastoon, niin se ei riitä hirveästi. Ja silloin minä vähän aikaa ennen kuin Ruotsiin lähtöä ajoin tiehoitoautoa silloin, niin tuollahan se meni, mihin suuntaan se meni. Olikaa se niin, että... Riittikään, kun kävi Rukalla vielä samaa, vai pitikö se täyttää väliin? Ja se kuitenkin muistaakseni joku 11-12 tonnia, mitä siihen sopii siihen... Siihen... Sirottajaa sitä suolaa, niin oikein änkäsi pyöräkannella lasta siellä lapiolla levitteli sitten laijat täyttein. Kukkuri siihen päälle, että ressu sopii kiinni. Niin. Olisiko se joku 12 tonnia ollut, kun oikein änkäsi siihen. Ja taisin juuri käydä se 80 kilometrin lenki, jos molemmin puolin tuota piti laittaa se suola. Oliko se vielä, että se riitti Rukalle asti, että se 180, 105, 130, saalle 30 kilometrille se 12 tonnia, joten niin sillä se oli se määrä. No, täältähän tulee toinen meidän autoja vastaan samasta lanssista. Täällä se menee auraa. Joo, piti huuella tuossa. Kysyy, että mikäällä oli lanssissa tilaa. Totta se nyt oli hyvä kuitenkin tämä aaramies mennä tuota johonkin ottamaan tuota niitä kettinkejä. Onko sillä enää sitä kettinkejä? Oliko se ottanut jo pois tuolla aikaisemmalla B-paikalla?
Ei, kyllä siellä vielä kättinkin on. Näkyy tuolla ihan penkan laijassa. Yhden pyörän kättinkin jälki ole. Olisiko se niin hyvä tuuri, että se menisi tuohon? No, mulla on kuljetusliike tuossa sen pihaan ottamaan kettinkiä pois. Eikä se tuonne 40 kilometrin päähälle ajamaan yhden pyörän kettingin kanssa. Ajetaan sitä mekin ilman kettinkiä täällä. Onko tuo sumua vai onko tuo ihan sajettava, mitä tuo, mitä tarttuu ikkunaan? Vettä tuo on kuitenkin. Kauhea kun tärryyttä. Nyt se alkoi vissiin höröstelee. Mennään, jaa, nyt se pani vilikun päälle ja kyllä se meni sinne kuljetusliikkeen pihkaantuun. Se on vissi edelleen, se vaihtui, nyt on kai se toista talvea tämä urakoitsija tässä, mikä hoitaa tätä tietä. Ja täällä edellisellä olla tässä, minne se nyt kääntyy tämä auran. Niin, ei sillä ollut aura, se vissi alaterällä oli se väjeli. Niillä oli tuossa välivarastona hiekkaan. Tästä on nyt tuonne Kaaliksiin, mitä minä sanon. No karkeasti sanotaan, että 40 kilometriä, 45 kilometriä. Niillä, ne lähtee tuolta nelostieltä, niille riittää hiekka tähän. Ja sitten se joutuu takaisin ajamaan Kaaliksiin ja siellä täyttämään tuo hiekka-aato. Ja sitten loppupätkä tuonne jokin varten, toista 30 kilometriä. Ja 25 kilometriä. Niin mietittiin, kun se peilijäätikällä on tuo loppupätkä tuonne jokin varten, niin helvetti, sitä joutuu odottamaan 3 tuntia, että se tulee tuonne sen hiekkakuorman kanssa. Semmonen. Voi kauhea. Rypylä. Näitäkään ei näitä rypylöitä olisi, kun ne vähäkään hoitaisi niin kuin pitäisi. Ja olisivat oikeaan aikaan liikenteessä. Vaan ne aina antaa sen polkia, että se tulee se sentin kahden tuo jääkalla tuohon pintaan. Niin. Senpä tietää sitten, mitä se on. No joo, minäpä paukuttelen tehtaan.